No niin, hyvää päiväarvon katselijat, ja nyt olisi taas aika suorittaa pikkunen back-openingi. Meillä täällä nyt ei ihan hirveästi ole paketteja, 6 käytännössä. Taas on tullut näitä timanttipelaajan valintapaketteja ja sitten perusrivals-palkinnot tuosta noin. Ja tuota noin, täällähän tosiaan on nyt sitten totyt. On jotain muutakin, mutta näitä totyjähän tässä nyt sitten lähdetään hakemaan. Erittäin hyviä kortteja ja kelpaisi mullekin. Mutta joo, käydään katsoa nopeasti vähän tuosta tiimistä yksi pikku juttu. Meinaan tämä tästä Artur Kaljevi kävi ihan hyvä tuuri kun siitä tässä mielessä, että kun Yhdysvallat nyt voitti ne nuorten kisat, niin mun Kaljevi sitten kehitti 90-seksi. Mä tein aikanaan siis sen setin, mistä sai sitten valita kahdesta pelaajasta. Mulla tuli Pyramia Kaljevi, niin mä otin tän nyt sitten, kun tää oli hyökkäjä enemmän kaipas, niin tässä nyt kävi näin tuossa. Toki olisin mielelläni toivonut, tosiaan halunnut ennemminkin Suomen voittavan ne kisat, mutta on edes jotain lohtua tosta. Lundeli ja Heinolakin olisi kyllä kelvannut siitä setistä, olisin varmaan ottanut, jos olisi tullut. Mutta ei ole mitään, ei kai siinä muuta, kun lähdetään nyt sitten metsästämään täältä näitä totyjä. Ensimmäinen lähtee tästä näin. Siitä Heetu Tuulola ja Adam Henrique. Ne varmaan olikin parhaat tästä paketista, veikkaisin. Jep. Sitten toinen prima paketti. Aika settiä. Tämä nyt onkin aika tämmönen sittipaketti muutenkin, niin ei kai tänne mitään. No niin, kyllä todella huono paketti. Mikäs täältä oli paras tämä, näin Markus Poligno. Sitten mennään astetta parempiin, nimittäin premium-pelaajien superpaketteihin. Tosin näistäkään mä en oo kyllä pitkään aikaa saanut yhtään mitään. Entäs nyt? No ei, Adam Foxi. Ja. Entäs nyt Mike Smith? Ei kiitos. Jonas Donskoita sieltä ja ei kyllä taas hyvältä näytä. 81 näyttää olevan tiukasti se paras, mitä voidaan saada. No, kokeillaan tätä toista nyt sitten. Wallströmiä ja Liljegreniä ja just, no sieltä 82. Ja taas 82, mutta ei me niillä 82 vaan nyt tehdä mitään. Entäs nyt? No kyllä, vaan 82 tulee. Esperi Kotkaniemi. 81 kelleriä. Oi veljet. Tää taas miettii, että minkä takia näitä hiton rivalsejakin pelaa joka viikko. Palkinnoksaa tämmöstä. Mutta. Toivo ei ole vielä menetetty, nimittäin täällä on nämä timanttipelaajan valintapaketit, jotka on olleet kyllä aika hyviä viime kerroilla. Ja toivotaan tietysti, että nytkin olisi. Tämä on tämä kellokspaitapaketti. Mä en ikinä jaksa avaa tätä, kun siinä kestää niin kauan kuin, tai kauan, kun vetää ne kierrokset läpi. Ja sieltä tulee kuitenkin vaan niitä paitoja, jotka nyt ei ihan hirveästi kiinnosta. Mutta joo, lähdetäänpä katsomaan näitä timanttipelaajapakettia läpi. Sieltä niin, 81 otetaan siitä Tutsia Smitti, vaikka sitten Vegasista. Seuraavaksi, no joo, on huono. Ja sieltä David Perron. Ai niin, no ei yleensä näistä alkukierroksilla vielä tulekaan mitään, mutta nyt voisi alkaa jo pikkuhiljaa paukkumaan. No ei, Rasmus Ristolainen. Clayton Kelleriä taas ja Raimeri. Ei vielä. Noin tässä neloskierros sitten. Ei ainakaan hyvin alkanut. 82 Nelson ja Poeseri. Ei, no vitoskierros sitten. Nyt se toty sieltä. Ei. Entä nyt? Ei. Jaha. No,
On kyllä nyt hyvät kortit ihan hemmetin tiukassa tällä hetkellä. Täytyy sanoa. No, vielä on toinen mahdollisuus. Eipä ainakaan kovin lupaavasti ala. Entäs tämä Dmitri Orlovi? No sieltä paras, mitä tähän mennessä ollaan saatu. Niklas Bäckström. Toivottavasti nyt ei jää parhaaksi kortiksi tästä Stefan Kruppeningistä, koska on kyllä aika surullista katsottavaa tämä. Ja siellä sitten 4-8-8-10 tasa. Jasso. No, nyt voisi alkaa tulemaan. No eipä ala. Ei sitten millään. Ei millään. On kyllä harvinaisen surkeen näköisiä. No, nyt on sitten viimeinen oljenkorsi tässä. 80, 80, 80 ja 81. Aivan käsittämättömän huonoja nämä nyt kyllä. En kyllä edes tiedä mitä sanoa enää. Katsotaan pelastaako edes kultasetti tätä back openingia nyt. No okei, siinä tulee paras mitä tässä back openingissa saatiin. Mitch Marneri, mutta eipä tämäkään kyllä ihan hirveetä Ingria mun kiljahduksia aiheuta. No mutta joo, ei se aina osu, ei vaikka kuinka yrittäis. Mutta jos tykkäät videosta, niin mä toki tykkään nappia, tilaa kanava. Nähkäämme ensi videossa. Se on moro.